Mä olisin, että mä niinku sit samaa ideaa, kun mä ajattelin, että mä oon vähän edellä. P6 sen. Mä ajattelin, että mä kerkeen tohon ollut aiemmin. Nyt mä mietin just sitä, että mä lähdet tonne kikkailemaan, koska mä näin tossa ton torniuhkauksen tuolla. Tai mut sit, ja niin tulikin, mut sit mä tein, kato tähän, mä lähdin tätä ottaa tästä. Tässä on tämmönen harvittu. Mä näin, että tää on hyvä diagonaali, mut siis tää oli tosi. Mikä tässä on toinen, jos mä näin vaan. Sitä mä mietin. Sitten kun vähän tää ratsun pois seuraavaan silleen, niin sitä on. Sitä mä en tiedä, miksi mä tuota pelannut, kun mä mietin sitä. Mä odotin, että se olisi tullut, niin mä olisin tehnyt tää sivustoon, niin mä olisin saanut vastavoiman tänne. Siis tota mäkin odotin, että sä niinku teet tuolla kuningattaren jotain. Tämähän niin sun pitikin tehdä, mutta sit mä pelasin vaan tuon kanssa suoraan. No, tää on huono. Tää on huono, koska nyt mä voitan tässä sotilaan. Mä en tiedä, oliko tää paras, mutta mä joka tapauksessa sieltä sotilasta voi olla tässä kikkailussa. No nyt kun mä tuun tähän ja tuolla on torni. Sit toisaalta se jäsen vielä auki. Niin. Tähän voi kiinni. Ei vain tässä ollut mikään näin. Niin. Voisi sanoa, että hän olisi sitä perusjuttuja. Ja sit mulla on torni. Joo. Ei joo. Ja nyt kato, mä halusin vähän erilaisia. Mm. Tiedätkö? No joo. Ei sun mitään, jos on ollut sen enemmän. Niin. Joo. Se on eri sitten, kun on 1200 tai 2000 pelaajaa, niin se on eri pidetään näkeä. Totta kai. Jompi kumpi, joo. Elikkä mie uhkasin molempia. Jomman kumman sit sä otat tässä. Niin. Ja mä oon sen verran pelannut. Mä oon muutaman kumman. Mä sanoin sit vasta lähemmin. Nyt mä toisen lähemmin. Eli et sun pitää jotenkin niinku aivan. Nyt tähän tuli rentoon. Se kun sotilaa, se oli ihan hetkinen. Toiksa joo. Mä pelasin. Lämmittelemme päälle, saat ihan kohta. Nyt sun pitäis tähän ottaa kain. Se meni hei muuten. Tää meni muuten pikkusen eri tavalla. Niin mitä teet tähän? Siinä vaiheessa, kun sä tulit tähän. Ratsu tuli sinne. Ratsu G5 tuli LC. No ehkä sit kyllä, että tuolla asia tuut ja sit mä tein jälkeen katsomassa. Niin, no niin, tein tuonne. Nyt mä tein näin. Joo, nyt sä uhkasit mun tuolta pois. Joo, no niin, nyt mä otan. Joo, mä tarvitsen. Olisiko mun pitänyt sitä, että vetää näin? Nyt mä pääsin näin. Nyt sä pitää pelata jotain muuta. Eikö, näin sit näin. Mä uskon, että tässä se meni, kato. Kyllä. Nyt sun pitää pelata jotain. Näin. Ehkä tää on ihminen. Nyt tässä ei hävi mitään materiaalia. Eli nyt mitä sä teit? Niin sä teit ton H6. Se on varmaan nyt. Nyt mä taisin pelata sit tässä vaiheessa. Tässä vaiheessa mä taisin pelata sit tässä ekuun. Joo. Oliko se täällä? Mä vaan lukit sen ton linjaa. Ja sitten totesin, että nyt on varmaan turvallisia ihan tässä. Tästä se sitten lähtee takaisin. Se tunne. Mutta se, että mulla oli nyt kaksi sottua enemmän ja asema terve. Mä pelasin tänne, kun mä en halunnut uhrausta. Joo, se oli sitten se viimeinen. No nyt ei pakko suojata. Nyt sitä jotenkin kikkailen tässä. Mä väitän, että se on vähän mitään peliä.
mutta siis tästä se niinku sitten tästä se niinku tuli häviö. Tos niin sotilas tos. En tiedä, mie meni tässä kun tuli tänään näin, niin mie meni kauan. Mie meni kauan. Siinä kun olis nähnyt just noita taktiikoita, mitä niinku esimerkiksi tässä on ollut. Vai mietin, kun tämä mietti puoli tuntia, että olitan päälle. Matias on taas taktisesti tosi hyvä. Siinä tuli just semmoinen käynti.